No niin. Se on 6. päivä toukokuuta ja tulin tänne Hirvinevalle Hirvilammelle katsomaan, että joko täällä on jäät sulannut. Viime viikolla, olisiko tässä nyt suurin piirtein viikko sitten kun kävin, niin ei ollut vielä jäät sulannut, mutta kyllä ne aika nopeasti täältäkin lähti. Täällä on nytten tällainen muutama aste lämmintä ja vesi näyttää olevan kohtalaisen korkealla. Pitää ihan muistella, että mistä täältä voi helposti kalastaa. Tosiaan tää on täällä Limingasta jonkun matkaa etelään päin ja noin puoli tuntia tulee tuolta Kempeleestä ajomatkaa ja tää on tällainen vapo, entinen turvesuovissi, joka on täytetty vedellä ja en tiedä sitten ne kalat tullut tänne vesien mukana vai onko tänne istutettu. Mutta jonkun verran täällä on ainakin pientä haukea ja ahventa ja särkeä. Oikeastaan löysin tämän paikan vasta viime kesän loppupuolella ja silloin täällä oli jo nämä rannat kasvanut niin umpeen, että näitä heittopaikkoja ei kovin montaa ollut. Katsotaanpa miten tässä käy, riittääkö kumpparissa varsi. Voisi niinku kuvitella, että ainakin puoli metriä korkeammalla on vesi kuin silloin viime kesän jälkeen. En tiedä, katsotaan. On kyllä aika kirkasta vettä verrattuna viime vuoteen, mutta tuota. Ei tarve tämän pitkospuun täällä nyt paljon joustaa, niin mulla kyllä hörppää kumpparit vettä. On muuten aika liukas tämä pitkonen täällä on. Oi ei saakeli. Vaan näistä varovasti päästiin tästä yli. Joo. Kyllä, ilma on mitä paras. Niin kuin näin kulkee täällä. Aurinko paistaa kauniisti ja muuttolintuja täällä on. Tuo kalasääski tuossa niiteli kans ja etti ruokaa. Niin kuin minäkin. Katsotaanpa joku suojaisempi paikka. Tässä tuulee aika paljon. Tosiaan täällä on tällainen luontopolku. Pitkospuilla tehty tällainen pikkupisto. Olisiko tässä nyt joku vajaa kilometrin matka. Ja tässä on raivattu semmoisia heittopaikkoja. Muutama ihan tarkoituksella. Ne on ilmeisesti numeroita tuollaisilla numerokylteillä, mutta kyllä täällä nyt on tää vesi niin korkealla, että ei tahon löytää tai siis oikeastaan tunnistaa näitä paikkoja, mistä olen viimeksi heitellyt.
Toivottavasti mä en noita lintuja nyt mahdottomasti häiritte, nimittäin musta tuntuu, että täällä ei oo. Vielä tänään keväänä paljon ihmisiä liikkunut. Meinaa pienen slaagin aina saada, kun nuo sorsat lähti tosta kohtuun läheltä kahislikosta. Sielläkin on tuollainen paikka, mitä en ole ennen huomannutkaan, että mistä voisi heitellä. Pitäisikö mun lähteä tuonne toiseen päähän tätä aluetta? Tässä on hyvä paikka. Kukaan näitä lintuja nyt tunnistais äänen perusteella? Kokeillaanpa mitä tuolta tulee. Lotolla liikenteeseen niin kuin aina pitää lähteä. Vähän hakusessa tää homma. Kyllä koskaan alkukevästä kalaa saanut. Voisi olla tänään yhtään sen kumman. Mukavahan täällä olla. Vähän erilaista nyt tuon pilkkikauden jälkeen. Kävin vähän aikaa jigailemassa tuolla Oulussa. Se nyt oli vaan semmoista. Pakko oli päästä pikkusen heittelemään. Kokeillaanpa seuraavaa paikkaa tosiaan. Tosiaan tää on siinä mielessä hyvä paikka käydä heittelemässä uistinta, koska tänne ei tarvitse muuta kuin tuo valtion kalastuslupaa, eli erillistä kalastuslupaa tähän ei tarvitse. Siinä mielessä ihan reilu peli Vapoltakin, että tällaista ei tänne vaadi. Tää on nyt selvää mitä lintuja nuo oli. Äänestä joku varmasti tunnista sitäkin. Olisiko ollut hanhia vai tai sorsalintuja? Hiljasta tuntuu olevan. Kyllä täällä niin todistettavasti kalaa on, että mä oon esimerkiksi täältä saanut elämäni toisiksi pienimmän hauen ja
sellaista, että katsotaanpa. Nyt vähän vaikea sanoa, että oliko se viime kesänä täällä vaan vesi niin alhaalla vai? Onko nyt ylhäällä? Nämä on niin matala, ettei tonne kyllä uistimia heitä. Kokeillaanpa vielä tuosta päästä heittää ja sitten mä voisin käydä katsoa ainakin pari noita rantapaikkaa tuolta toisesta päästä lampeen. Siinä on niitä, en itekään niinku viime kesänä se oli niin heiniko peitossa ne paikat, että itekään huomannut, että ne on ihan tarkoituksella sinne on tehty semmosia heittopaikkoja. Tosiaan täällä on niinku tuollaisia merkkejä, jotka on näiden heittopaikkojen kohdalla. 36. Aika monta. Kokeillaanpa heittää tästä. Muista miten tässä tää ranta menee. Joo, hiljasta on. Käypä. Joo, sitten tulee vähän tuolla toisessa päässä. Jos muistais, niin vois kuvata myös tuossa antossa. Tuollainen pikku koto. Sitten semmonen pieni katos ja lintutorni myös. Sinne on vasta tuotu puita. Näyttää olevan auki, vaikka nyt on tämmönen erikoistilanne. Tosin taisin, jos oikein ymmärsin, niin Metsähallituskin avaa näitä taukopaikkoja taas käyttöön. Niin sinänsä tuo nyt ihmeellistä ei ole. Ja tosiaan täältä löytyy myös tällainen puuseeli. Eli täällä on tosi mukava käydä vähän retkeilemässä ja ei nyt tarvitse kalastaa. Voi katsoa maisemia tai lintuja. Siellä on ensimmäinen havainto kalaa.
Sitten on toinen. Kolmas. Tää on semmonen paikka, mihin kannattaisi heittää muutama kerta. Tässä on tää uusi. Ja sitten heti tässä vieressä on hyvä veneenlaskupaikka. Tänne lammalle pääsee hyvin veneelläkin. Ja sitten tuolla toisella puolella on kans yksi paikka, minne voi, mistä voi veneen laskea vesille. Omalla vastuulla. Silläpä näkyy kotoa. Tuosta on rannasta ihan kohtuu hyvä heittää ainakin näin keväällä. No niin, tässä tulin tätä tietä pitkin jatkoon tänne ohi tuon kodan näyttää näitä paikkoja. Tässä on tämmönen merkitty heittopaikka. En tiedä milloin nää on tehty, koska kyllähän tää täytyy sanoa, että tää paikka on aika kaukana rannasta. Ei mulla kumpparissa riitä varsin tähän. No, en mä lähde näitä kiertämään. Tuolla vastarannalla kalasääsky pariskunta, siellä etsiin ruokaa. Ja tosiaan, ei niitä viimeksi näkynyt kuin yksi. Oltiin kyllä niin päivällä.
tämmöstä täällä. Kai se on lähettävä kotiin ja saunan lämmitykseen ja tulla myöhemmin se kanootin kanssa tänne. Katso noin paremmat kalapaikat. Luotto on kova, että täällä on jossakin niitä ahvenpaikkoja. Jes, palaillaan.